tässä on Jukka Shalom. Tässä on yksi tärkeä korjaus, joka löytyy New King Jamesista muun muassa ja myöskin Svenska Kärnbibelistä, mutta sitä ei ole Suomen raamatuissa. Eli tuossa on Raamattu kansalle ylhäällä lukee näin, sama kuin KR38. Nyt ei siis ole mitään kadotustuomioita niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut synnyn ja kuoleman laista. No tämä on tietenkin totta näinkin, mutta no jopa sitten Ruotsin uusi Svenska Kärnbibel, joka tuo esille alkukielisten sanojen vaihtoehtoisia merkityksiä ampin tapaan, niin siinä on tämä Därför finns det nu ingen fördömelse för dem som är i Kristus Jesus. Ei ole siis mitään tuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Ja nimenomaan tarkka KJV tai New King James tässä, niin ei ole mitään no condemnation niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa, jotka eivät vaella lihan mukaan, vaan hengen mukaan. Että tämä on vielä tarkempi versio. Näin asia on. Hienoa, että se oli tuossa Ruotsin Svenska Kärnbibelissä myöskin korjattu sitten. Näin. Ja mä itse luen Lars Levi Leptoni, eli 2025 julkaistua uutta suomenkielistä raamattua, joka on korjattu monissa kohdin enemmän kuin meidän tavalliset raamattu. Muun muassa täältä löytyy semmoinen kohta, sieltä Vuorisaarnasta, jossa sanotaan, että mädännyt puu ei tee hyvää hedelmää. Siis mädännyt puu ei tee hyvää hedelmää. Meillähän on normaalisti lukea, että huono puu ei tee hyvää hedelmää. Niin se on tässä. Se oli kuitenkin oikein. Mä tarkastin sen. Mä en usko mitä tahansa, vaan mä tarkistan sen sitten vaikka nyt KJV:stä tai alkukielestä tai jostakin, että onko se asia sitten niin, kun täällä luetaan. Ja tästä on tosiaan olemassa vanha testamentti ja uusi testamentti. Ja nyt on puhetta, mulla on yhteys siihen kääntäjäryhmään, joka tämän on tehnyt, ja jonka jakoivat tämän Lars Levi Leptonin minulle, joka on siis PDF-raamattu ja Android-appi-raamattu. iPhone-appi on mahdollisesti tulossa, jos ne saavat ohjelmoijan sille, joka sen tekee. Ja sitten myöskin on pyynnissä heillä ja vähän lupautuivat sillä tavalla, että he tekisivät print on demand-palveluun, eli uuden testamentin tästä Lars Levi Leptonista. Mä tykkään enemmän lukea paperilta, niin mä printtaan sitä, mutta mappiversio ei ole yhtä käytännöllinen kuin oikea raamattu. Että mullakin itse nyt tällä hetkellä luen Raamattu kansalle, koska siinä on niin kuin molemmat, sen tässä vanha testamentti ja uusi testamentti. Onhan tässäkin vanha ja uusi, mutta kun tämä ei ole niin käytännöllinen, mä kyllä luen tätä näin, mutta niistä jää tällaisia vihkoja sitten ja ne vaan sitten pannaan mappiin, että sieltä on vaikea niin kuin selata tai löytää jotakin muuta. Mutta Android-appihan tässä on hyvä. Mä voisin näyttää vaikka vielä Lars Levi Leptonin Android-appia pikkuhetki. Se voisi löytyä varmaan ihan tästä mun puhelimesta. Tuossa taitaa olla kuvani yläpuolella, kokeillaan onko toiseen. Aluksi tämä ei ollut Google Playssä, nyt mä en ole varma onko se siellä. Se johtuu siitä, että vaikka tämä on ilmainen PDF, ilmainen appi, niin sen Google Playhin laittaminen maksaa. Se ei ole ilmaista laittaa sinne, mutta nyt mä en tiedä mikä on tämän päivän tilanne, mutta tämän saa heidän Shalom-linkkikokoelma sivulta sitten tämän appin. Katsotaan, onko toi oikea appi. Ja kyllä se vaan on. Ja tässä se käynnistyy Jesajan kirjan tähän kohtaan, jossa on tärkeä korjaus ensimmäisen kerran suomeksi. Jesaja 10 ja 27. Mennään tästä sellaiseen kohtaan. Kohta tulee tossa, niin sinä päivänä tapahtuu, että hänen kuormaansa kirpaa harteiltasi ja hänen ikensä niskaltasi iäsärkyy voitelun vaikutuksesta. Meidän 38 tai 33 raamattuhan sanoo, että iäsärkyy lihavuuden pakosta. Iäsärkyy lihavuuden pakosta, joka ei ole ollenkaan ymmärrettävä. Nyt tämä on ensimmäisen kerran korjattu Suomen raamattuihin, joka on kuitenkin vasta PDF-raamattu. Siinä on VT-PDF, UT-PDF, ne on monessa osassa, mutta on kuitenkin. Sitten heillä on myöskin kommentaarit vanhaan testamenttiin ja uuteen testamenttiin. Kuitenkin nyt sanoisin kommentaareista sellaisen, että nämä korjatummat raamatut, niin kuin Aapeli Saarosalo Uusi testamentti ja Toivo Koilo Suuri ilosanoma ja Jumalan kansan pyhä raamattu, ovat paljon arvokkaampia kuin jotkut kommentit.
Voi niistä joskus olla hyötyä ja vaikka Jumalan kansan Pyhän Raamatun alaviitteistä eli kommenteista oppii sitä kulttuuria ja miksi Uras Saarnivaara on sitten korjannut jonkun sanan siksi, kun alkukielessä on niin tai näin. Ne on opettavaisia yleensä. No joo, mutta sitten Jumalan kansan Pyhässä Raamatussa alaviitteet eivät ole valitettavasti onnistuneet Danielin kirjassa eikä ilmestyskirjassa, mutta muuten ne on opettavaisia ja hyviä. Mutta Jumalan sana on aina se kaikkien tärkein ja hyvin paljon ja hyvää on tuossa Amplifier-raamatun se classic-versio, missä on näitä alkukielisten sanojen vaihtoehtoisia merkityksiä. Ja sitten myöskin Ruotsin uudessa Svenska Särbibelissä on sama käytäntö. Siellä myöskin on niin kuin monia niin kuin tavallaan vaihtoehtoja silleen kuin kreikka ja hebrea ovat rikkaampia kieliä kuin esimerkiksi minun suomi, ruotsi ja englanti, niin siinä mielessä siellä on sitten niin kuin monta sanaa, alkukielisen sanojen monia merkityksiä, jotka avaavat paljon myöskin sitä Jumalan sanaa. Vaikka yksi esimerkki, joka löytyy Jumalan kansan Pyhän Raamatun alaviitteestä, on tällainen, että siellä jossakin Suomen Raamatussa lukee, että Jumala antoi voiman tulla Jumalan lapseksi. Toisessa lukee, että Jumala antoi oikeuden tulla Jumalan lapseksi. No mistä tämä johtuu? Siitä, että se sana on exousia jotenkin meidän kirjaimilla kirjoitettuna. Ja sitten sillä sanalla on nämä kaksi merkitystä, oikeus ja voima. Niinpä Jumalan kansan Pyhä Raamattu sanoo, että Jumala antoi oikeuden ja voiman tulla Jumalan lapseksi. Eli tämän tyyppistä löytyy sitten, joka avaa paljon myöskin Jumalan sanaa lisää. Joo, siunausta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mutta tämä on tärkeää. Tämä on ensimmäisen kerran tässä Jesaja 10:27. Tämä, mikä tässä alla näkyy, tämä on LLL, eli Lars Levi Leptoni Android-appi, joka on ilmainen. Et sen saa sitä Salom-linkkikokoelmasivulta. Mä oon kyllä ottanut nämä Biblecenteriin myöskin jakoon, mutta se alkuperäinen sivu on se Salom-linkkikokoelma. Mä voin vielä näyttää, mistä tämän saa, jos joku haluaa tutustua näihin PDF-iin, niin mennään tuosta, kirjoitan tuonne tuossa menikin pieni näppäimys, mistähän tuo johtuu, mutta eiköhän tuossa Salom-linkkikokoelma, koska se on täällä, niin se aika helposti löytyy muutamalla kirjaimella. No mulla on nyt vaan tumma teema, tämä on nyt vaan mun juttu, kun tämä säästää silmiä, tämä tumma teema, mutta heillä on tällainen linkkikokoelman sivu, mutta täällä sitten on se, tuossa on heidän ne linkit, mutta jostakin pitäisi päästä katsomaan niitä raamattuja, missä se Lars Levi Leptoni nyt on täällä, koska eikä se sieltä nyt ole poiskaan kadonnut, että tuossa uusi raamatun käännös, näin. Niin tässä esitellään tämä Lars Levi Leptoni. Ja täällä on myöskin niin kuin alkulause, ja täällä sanotaan niin, että tämä Lars Levi Leptoni raamatun kääntäminen aloitettiin Raamattu kansalle raamatun jälkeen. Hyvin kiltisti sanottuna se, että he eivät siis ole tyytyväisiä Raamattu kansalle raamatun käännökseen, vaikka se onkin korjattu kuin meidän 3338 raamattu, ja se on suositeltava ostaa kirjana, koska nyt näitä niin kuin Aapeli Saarisalo uutta testamenttia ja muuta tarkempia on todella vaikea saada kirjana. Vain Divarista saa, jos joku vaikka perikunnan kirjat viedään sitten Divariin, niin sitten sieltä voi joku saada harvinaisia raamattuja tai yhden uuden testamentin tai jotakin. No niin, tässä on sen esipuhe ja tässä onkin muuten nämä ihan suoraan ladattavissa nämä, vaan näistä ne lähtee. Tuossa on heidän esipuhe, sieltä voi lukea sitten tämä esipuhe. Se on noin se kirjoitetaan. Heillä on tämä Lepton on muuten se kolikko, leskenropo ja näin. Niin heillä on täällä esipuhe siihen, ja tässä mainitaan joku kääntäjä, tämmöinen kuin Pentti Mäkisen teksteihin perustuu hänen käännöksiin, niin 35-2023 sitten on muuttanut taivaaseen, mutta se on kuitenkin tehty, he ovat tehneet sen valmiiksi. Että täältä saa ne pdf-t, ja mä itse luen printattuna tätä pdf-ää, ja sitten myöskin tein sitten videoita tästä, ja tässä on monia kohtia, jotka ovat tarkkoja. Mutta Roomalaiskirje 8 ja 1 ei tähän ollut nyt korjattu, mutta ei se nyt maailmaa kaada. Mutta näin. Ei tässä paperilla lukee vaan Lars Levi Leptonissa nyt, että
Nyt ei siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa, jotka eivät vailla lihan mukaan vaan hengen, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuolemanlaista. Tämähän on totta, mutta oikein tarkasti tämä on niin, että nyt ei ole mitään tuomiota niille, jotka ovat Jeesuksessa Kristuksessa, kuten tässä nähtiin New King Jamesista tai KJV:stä. No niin, siunausta. Tämä on tämmöinen pikku lyhyt video vaan tästä aiheesta, mutta tästä tosiaan on tulossa Print on Demand-palvelusta tilattava kirja. Lars Levi Leptonin Uudesta testamentista. Vanha ehkä ei tule, koska se on se on ehkä 3 kertaa enemmän sitä tekstiä ja tuo vielä pysyy toivottavasti kohtuullisen hintaisena. Mä joskus tarkistin sitä, että mitä se voisi olla, niin monta vuotta sitten Uusi testamentti olisi maksanut noin 50 €. Nyt on hyvä, kun heiltä tulee tällainen copyright-vapaa käännös sitten, niin siitä sitten voi sillä tavalla tilata tämän kirjan, kun he saavat sen valmiiksi. Sitten oli puhetta tämän heidän kääntäjäryhmänsä yhteishenkilön kanssa, että he alkavat tekemään tavuttavat tämän Uuden testamentin, silloin se menee tiiviimpään niin kuin kirjan tekstiksi ne rivit sitten, kun sillä on se tavutus tehty, että se taittuu sitten mistä kohdasta vaan se sana sitten, tai jakautuu seuraavalle riville. No joo, mutta tällainen näin ja olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä.